Tervetuloa uuden videon pariin. Aloitetaan tässä värkkääminen pikkuhiljaa. Sen verran tuossa männäpäivänä tehtiin, että otettiin noin penkit pois, kun ne piti palauttaa tuolle auto edelliselle omistajalle. Ja nyt lähdettiin liikkeelle sillä, että tyhjennettiin tuo takakontti siitä rojusta, mitä siellä oli. Että katsotaan vähän, mitä siellä on. Ja siellähän oli sisäloksut ja en tiedä yhtään, mitä nämä loput muovit on. Jotain roiskeläppää. Kuskin penkki oli alkuperäisessä kiskoissa hitsattuna lattaraudoilla. Se ei ihan mene sääntöjen mukaan. Joutuu tekemään uusiksi. Pyyhkiä varret varmaankin tarvii käyttää. Ja sitten on toi tuulilasi alamuovi. Mutta aika lailla muuten tää taitaa olla koko kasa roskiin menevää. Ja nämä Sunnyn jarrut, niin oli nämä ruosteiset jarrusatulat ilman niitä palarautoja, mitkä näissä kuulemma on enemmänkin se ongelma löytää, niin näistäkään ei nyt taida olla hirveästi iloa. Nämäkin on vähän sen näköiset, että ei taida maksaa vaivaa lähteä kunnostaa, kun uudet saa jollain 60. Mutta on kontti purettu ja lähdetään sitten tuosta ruuvaamaan takaluukusta osia irti, että saadaan tuolta noin loputkin lasinsirut pois keräiltyä. Pystyy kääntämään. Veto päälle ja puskuri purettu irti. Pääsee vähän paremmin näkemään tänne nämä pienet peltivauriot, mitä täällä on. Vähän puuttuu nurkkaa. Varsinkin tältä toiselta puolelta. Täällä on aika paljon kevennetty jo valmiiksi korjaa. Se vanha sanontahan on, että pois ruostunut pelti on hiilikuitua kevyempää. Tänne joutuu myös tekemään ja ollaan jo tilattukin korjauspalat tähän takapyörän kaareen, mistä tulee tää takaosakin mukana, että ne joutuu sitten lappuun piirtelemään sitten muualle. Tällä puolella niin sinänsä tää kaari on ok, mutta tää kotelon muoto niin saadaan siitä korjauspalasta, kun se ei paljon ole maksanut. Päästään niillä eteenpäin. Noniin, se lähti irti siitä. Tää on ihan hyvä, että tää vaihtuu tää lokaisu, tää on vähän aavistuksen verran rapsakassa kun. Jes, nyt on
etuloksukin purettu irti. Jätetään nyt ovi vielä kiinni. Mukavampi ajalla ilman penkkiä, niin ei tipu tuossa matkalla niin helposti ulos ainakaan autosta. Varmaan tältä värkkäyspäivältä lopetellaan. Pitää keräillä tosta noin, valkataan vielä mitä säästetään, mitä menee rojuksi. Eli melkein kaikki menee rojuksi. Ja jatketaan seuraavana päivänä tämä projekti edessä, jos sitten päästäisiin noihin aloittaa peltihommia. Jatketaan tänään taas projektia ja tänään oli vähän suunnittelemissa jatkaa korihommien suunnittelulla. Et katsotaan miten lähdetään etenee. Sieltä Arttu nyt ottaa takavaloa irti, että pääsee mallaamaan uutta takakylki kaaripalaa. Miten se saadaan sinne fiksuiten istumaan ja sitten mallaa vähän noita uusia helmapeltejä kanssa. Että kuinka ne leivotaan sinne paikalleen. Laitetaanko kokonaan vai paloja. No muuten ihan pitkä. Onko tää ihan Nissanin orkkisysteemi, että täällä on jollain lakunauhalla tai jollain tällaisella vedetty takavalo kiinni? Bitumin poistoon niin aloiteltiin vähän jo, kokeiltiin ja mä nyhräsin pari tuntia ton takajalkatilan kanssa ja vielä olisi nämä etujalkatilat ja toisen puolen takajalkatila ja tuolta takapenkin alta ja oli jonkun verran tekemistä irrottamisessa ja sitten törmäsin tuolla se James Deanin S13 rakennusvideoon, missä heittävät vaan kuiva jäätä tonne lattialle ja lähtee bitumit isoina paloina pois, kun ne on jäädytetty. Ajateltiin, että se vaikuttaa sellaiselta, että siinä säästetään aikaa ja hermoja aika paljon. Niin nyt meillä on parikymmentä kiloa kuivajäätä jemmassa, että nyt saadaan bitumit viileeksi ja toivottavasti hyvin irti. Yli -30 on minimi. Ja lähti kas kokonaisiin palasiin. Aika heikko. Mitäs sen pitäisi olla, jos se olisi hyvä? Kyllä me haluttaisiin tonne 10 päälle. Niin. Eli toisin sanoen tää on väliä. Ja kyllä me on saanut ihan niinku reilummin tänne Mitsuista ainakin, että... Tämä on missä. Joo, kyllä sille jättää. Teknisesti taashan se selviäisi, että mitkä tässä olisi niin kuin... Mutta jos tää on valmiiksi tehty turvotusta varten tää kone, niin siellä on pienet puristukset. Tää oli uusinta mittaus vähän. Siellä oli joku pieni rakennushäiriö tuossa mittalaitteistossa, niin päästiin jo vähän paremmaksi. Siellä on 9,5 tehtaan arvo.
hyvin veti kylmäksi tän pohjan, kun oli kuiva jäät sisässä. On ihan hyvin kondensoitunut vesi tohon pintaan. No, sisustasta saatu aika lailla pitumit pois, oli ihan toimiva konsti toi kuiva jää, että sillä lähti, kun vähän paukutti työkalulla, niin lähti kaikki nätisti aika isoinakin kappaleina irti ja olisi aika paljon saanut nyhrätä, jos ei olisi vetänyt kylmäksi. Että kyllä se ihan vörtti juttu on niin sanotusti, että oli kuivajää oli tässä paikalliselta toimijalta, niin toi 20 kilon loota, niin 60 taisi olla hinta sillä. Mutta tähän tältä kertaa jätetään ja seuraavana lähdetään sitten todennäköisesti noita peltitöitä tekemään. Tän vois varmaan vaihtaa. Olisi ikinä pitänyt sekaantua. No Ja ollaan jo matkalla menossa hakemaan toista mikroa. Katsotaan